Heippa kaikille! Minä olen Sirpa ja haluaisin tervehtiä teitä, olit sitten lapsi taikka vähän isompi lapsi, eli aikuinen. Mitenkäs teillä on mennyt pääsiäinen? Minulla pääsiäinen meni erittäin hyvin. Minulla oli koko aika munaa suussa. No, ei nyt muistella pääsiäistä sen enempää. Mennään ensimmäiseen ohjelmaamme. Katsotaan, että mitäköhän se tyllitäti meille tänään on keksinyt. Oi, te oottekin siellä jo. Tervetuloa kuule kaikki lapset tälle Tyllitädin askartelunurkkaukseen. Tänään teemme lampaan ja siihen tarvitsemme vessapaperia, puhtaavalkoista ja tietysti maaleja, ihania värejä. Ja ettei kuule tipahda kuule asiat, niin liimaa! Kyllä. Ja paras ainesosa tässä lampaan tekemisessä on grillikastike. Tää on hyvää. Ja nyt kun meillä on nämä kaikki tarvikkeet tässä pöydällä, niin ruvetaan hommiin. Otetaan tätä nyt maalia. Ja tässä on tärkeää pistää satamaalaukset kuule, kun ruvetaan tällaista rajua meininkiä. Joo. Ja sitten liimaa. Oi, pistetään se tonne. Ja sitten tää on kyllä niin hyvää grillikastiketta, että tätä täytyy aina vähän tälleen askertelulavassa. Ai että! Ja nyt lampakippu. Ole, ruvetaan tästä näin ottamaan tässä on lihava lammas. Noin! Nähdään seuraavalla kerralla. Kyllä se tyllitäti on sitten kätevä käsistään. Joko sinä askartelit oman lampaasi? Jos askartelit, käy laittamassa lampaastasi kuva meidän Twitter-tilille. Lapsukaiset, tiesittekö te, milloin pallo on keksitty? En minäkään. Mutta mennään seuraamaan seuraavaksi, mitenkä meidän myyrän päivä on sujunut. Myyrän päivä. Myyrä. Lähdet sä pelastaa mun kanssa maailmaa? Tule kanssani valloittamaan maailma, Myyrä. Jaha, mennäänpä seuraavana katsomaan, että mitä Pauli Pirtsakalle kuuluu. Joo, tässä viime aikoina on ollut vähän vaikea ja eilen sitten pikkusen eskaloitus oli kävi vähän semmonen homma siinä, että eukko sai jonkun raivari ja en nyt mitenkään sillä erityistä ollut. Kyllähän sitä välillä tulee kinastelta, mutta siinä sitten aamulla herätessä niin emäntä oli tiessään ja lappu oli vaan pöydällä, että minä lähden nyt pakkaan kimpsut ja kampsut ja menen tuonne äitille enkä tuu enää pallaamaan. Se oli varmaan sitä myöten sitten siinä. Otin sitten sen lappu ja ajattelin, että
pienen kahvikupin tieteen ottaa ja selvittää tätä mysteeriä, joka oli niin kummallinen outo olo. En mä osannut yhtään ajatella sitä mitään. Tai mä en päässyt eteen sinne kahvinkeittimelle asti. Mä kompastuin siinä suoraan keittiön ovella. Heitin kunnon voltit ja päällä siihen keittiön pöytään aika ikävästi. Melkoinen kuhumu tuli tuonne kuulaan, mutta sitten mä huomasin siinä, että kun mä alkoin ihmettä, että mihin mä helvetti edes kompastuin. Niin lemmikkilekuanihan siinä oli ihan tuusan nuuskana. Siinä vitun lattialla. Ei se oli mennyttä siinä vaiheessa. Ei sitten tullut niitä kahveakkaan keitettyä. No, ei siinä ajattelin sitten, että niin kuin työmiehen kuuluu, niin mennään sinne töihin ja jätetään tää kaikki arkia muuhässäkkä taakse, että saa vähän ajatusta jäsennettyä muualle, että voi sitten illalla vaikka sen viinapullon kanssa pähkinöstä hommaa vaan. Sekin meni sitten vähän ikävästi, mä siinä duunissa touhusin ja eihän se oli aivan kauhea sekin. Ei mistään tullut mitään ja sitten kirsikkana kakuun päällä, niin pomo tuli sieltä ja totesi mulle vaan, että joo, että tuo vähän sulla on vissiin jotakin meininkiä tuossa muutenkin ja että saat tuota sun työtä edes tehtyä kunnolla, että potkut löi siihen ja sanoi, että ei tarvi huomenna tulla enää ollenkaan ja se oli vähän sillai sitten. Joo, että kaiken näköistähän sitä aina sattuu ja tapahtuu ja aika monesti sillain mies on ollut sen verran prässin välissä, että melko tukalat oltavat, että siitäkin on kyllä selvitty, mutta nyt mä sanoisin, että tuli pikkusen liikaa tavaraa kerralla, että vähän tuntuu siltä, että vois kyllä vaikka tappaa itsensä. Niin. Mutta mennäänpä seuraavaan ohjelmaosioon, eli olette lähettänyt taas aivan ihania ja loistavia ja ihkuja piirustuksia tänne. Seuraavana ohjelmassa kuvanurkka. Ensimmäinen piirustus. Meillä on lentokone. Pena on tosiaan, 2-vuotias Pena on meille aivan loistavan lentokoneen laittanut. Vauhtiviivoja on siellä, fiu, fiu, fiu. Ja tosiaan sitten siellä on sinistä väriä on, eli ilmeisesti Pena on kotimaisuuden puolella, eli Finnairin lentokone. Aurinko paistaa, eli matkakohde taitaa olla Thaimaa. No, mennäänpä sitten seuraavaan. Ja loma-aiheisilla jatketaan. Eli täällä on tosiaan Jyrki 5 vuotta perhelomalla Havailla. Siellä on kuvassa äiti, siellä on kuvassa Jyrki, eli minä, eli en minä, vaan Jyrki. Ja sitten, isä näyttää olevan siellä uimassa haiden seassa, että aika rohkea isä sinulla on Jyrki kyllä, että voit häntä taputtaa selkään, jos hänellä enää selkää on jäljellä. Ja tosiaan, sitten jatketaan eteenpäin, eli 3., eli viimeinen kuva. Ja mikäs meillä täällä oli? Niin, sitten täällä on joku 5-vuotiaan Liisan töherys, mutta joku taso täällä pitää kuitenkin pitää. Se voi heittää vaikka tonne sivuun tosiaan, mutta kiitoksia lapset piirustuksista. Aivan ihania piirustuksia, paitsi se Liisan töherys siinä viimeisenä, mutta aina ei voi olla täydellistä. Mennäänpä seuraavaan ohjelmaan. Hei Pertti ja Martti, mitä te tänään leikitte? No niin lapset,
Tiedättekö te, mitä on rakkaus? Teidän vanhemmat varmasti rakastavat toisiaan. Ja ehkä teitäkin vähän. Mutta tämän laulun jälkeen te tiedätte, mitä todellinen rakkaus on. Tää on laulu rakkaudesta, ihan oikeasta tunteesta. Seppo rakastaa Riikkaa, Riikka rakastaa Seppoa. Ihan perusperjantai-ilta, vanhemmat on kaupungilla. Pitäis varmaan kattoo jotain leffaa. Mutta Sepolla vaan mielessä on Riikan Beffa. Seppo pani Riikkaa perseeseen. Seppo perseeseen. Pani Riikkaa perseeseen. Jälleen on tapahtunut uusi murha. Kylmäverinen kaki on iskenyt jälleen. Tämä on 3. murha tällä viikolla. Minun on napattava hänet. Kaikki luottaa minuun. Minä luotan minuun. Ja sen takia aion pistää hänet telkien taakse. Juurikin tällaisessa puistossa hän on aiemmin tappanut. Ja juuri tällaisessa puistossa luulen nappaavani hänet. Sinä! Oletko nähnyt miten epäilyttävää täällä? Vals! Luin olevani on se hänen jäljellään. Tää on kyllä niin kova keissi, että jotkut varmaan ensi kerralla. Huhhuh, olipas siellä jännittävää meininkiä. Mutta nyt ollaan tultu siihen tilanteeseen, että on aika päättää ohjelma. Niin kuin sitä on tapana sanoa, kaikki hyvä loppuu aikanaan. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin oikein hyvää yötä ja hei hei!